Nyt on kyllä semmoinen saakeli homma, että että uuni päällä on laitettava syvämmistä vitun vikkelään. Ja nimenomaan vettä. Vettä ton verran. Jumaan lauta. Ja ei siinä sitä mitään. Vesi ihan sen takia, pojat, vinkki numero 1. Saamme tämän paperitilaan hienosti. Tää kertaheitolla asennettua. Ei lähde vaeltelee. Ei vaeltele. Se on siinä. Katsokaa nyt hyvät ihmiset, perkele ja ottakaa oppia. No mitä sinne pellille menee? Porsaan varpaita. Näin on. Aina se 100% suomalaista lihaa. Kilo paketti. Naamariin. Kattoo mitä tästä tulee. Jumalauta, siellä on ollut nälkä jollain. Perkeleemoinen nälkä. Kyllä. Tää on kauhea meininki. Tämä on sitten kirsin antennia vaan tuossa, niin koska se on paremmassa paikkaa. Vähän marinaatia joukkoon. Noin niin, kaikki meni lattialle. Tämmösiä. Uuni 2-5. Ja jos joku saakeli sanoo, että mä lyön kylmään uuniin jotain, niin en lyö, jos kyse on aidosta lihasta. Silloin se pitää olla kuuma hella. Kuuma hella. Herkkujen herkkua. Herkäle. Kumpa nyt toimis kaikki, ettei tullut sähkökatkoksia. Kuumaan hellaan, kun on kyse lihasta. Pizzat ja einekset on erikseen. Minuuttia. Iloisesti ritisee. Tuoksuu hyvälle. Lämi, lämi. Ei oo vielä. Nyt se on sitten oltava. Se rupee olemaan niin sietämätön nälkä, että se on vähän ollut semmonen 20 minuuttia ainakin. Ja niin mä arvelin, kun mä tätä grillissä oon tehnyt, niin kun liha supistuu sen sentti puolitoista, jopa kaksikin, niin niin. Niin niin, se on valmista. Se on meillä kauhea meininki tänään. Ja nyt on sitten herkkujen herkkua. Ja on oikein oma kastikkeekin sitten omasta takaa. Ai että. Taas sitä 4 palaa ensin. Hyydyävän kuumaa. Ja siitä sitten vaan kuule.
arvosanaksi mä annetaan ne jo maistamatta 4/5. 4/5. Ei siinä mitään. Jatketaan tästä. Jatketaan tästä näin. Kyllä. Ruotsalaista lailpiirtiä perkele. Mutta jos tuli 4/5 arvosanat uudessa, tipautetaan se 3/5. Tää tulee muuten grillissä paljon parempi. 3/5 uunissa. Ei muuta. Kolme kautta viisi uunissa. Puuttuu se ihan täysin se liakin maku tai semmonen puuttetuja. No, hyötämä tää on kuitenkin. 3/5. Eskaradavan verran ne on grillissä. Sitten se onkin ihan eri luokkaa. Tænker du på det samme som mig, Bates? Det tror jeg faktisk, Bates. Så er det syngedag!